Moikka! Ja siitä onkin tosi kauan aikaa, kun me viimeksi ollaan tehty näitä videoita. Joo, ja syy siihen on esimerkiksi se, että me ei olla keretty kuvaa videoita ja ei ole ollut aikaa, on ollut paljon kiireitä ja silleen. Mut sitten tänään me nyt ajateltiin kuvaa videoa, kun teki mieli. Ja tästä lähtien me yritetään kuvata aktiivisemmin videoita tänne YouTubeen. Jep, mutta tämän videon aihe on tosiaan money bowling. Ja money bowlingin idea on se, että me vierretään semmoista palloa pöydän päällä ja siellä pöydän toisessa päässä on semmoiset kulhot tai kupit, joihin sitten yritetään saada ja niissä saa niinku erilaisia palkintoja. Jep. Ja tähän money bowlingiin me ollaan saatu inspiraatiota Siniverkkarimiehen YouTube-kanavalta. Jep. Mut eiköhän mennä vaan seuraavaksi kattoo, että mitä palkintoja tässä pelissä on. Joo. Elikkä sitten kun osuu pallolla tänne, niin sit saa valita rannekoruista yhden. Ja sitten täältä saa huulipunan. Ja täältä sitten vuorostaan pinnin. Ja täältä tussin. Tänne on sitten vaikein osua tuolla pallolla, koska täältä saa sitten pääpalkinnon, ja pääpalkinto sitten joka kierroksella vaihtuu. Tai aina kun joku saa pallolla osuttua tonne, niin sitten vaihtuu aina se pääpalkinto. Täältä löytyy meidän palkintopöytä, tai tämmönen palkintotuoli, ja sitten nuo liidut tuolla oikeassa yläreunassa on nyt sitten ekana se pääpalkinto. Meillä on siis tosiaan 3 kierrosta ja jokaisella kierroksella on 6 palloa. Ja tosiaan Anni nyt aloittaa. Ja mihin sä yrität ekana? Vaikka tänne oikeeseen, tai täältä musta katsottuna oikealle. Okei, siellä on siis tussit. Okei. Oi, meneekö? Ei, meni just siitä läpi. Noniin, ei nyt tällä kertaa tullut noita tusseja, mutta katsotaan sitten, jos tällä kertaa tulisi tai tähtäätkö johonkin muuhun. Tää mustaan. Okei, eli siellä on pinnit, juu. Sinne lähteekö pallo? Yes! Ja pinni sieltä. Saat tulla valitteen. Elikkä täällä on siis tosiaan meidän pinnivalikoima. Saat valita, että otatko noi ruskeat vai noi pinkkiglitteriset. Mä otan tämmösen pinkin. Okei, ton. Elikkä tänne tosiaan pinnikohtaan. Otetaan se sieltä pois. Ja 3. pallo lähteköön. Okei, mun palkinnot on nyt tuolla, tai siis toi pinni, että mä laitan sinne ne palkinnot, mitkä mä saan. Mutta nyt yritetään pääpalkintoa. Okei. Ne liidot kuulostaa tosi kivalta. No niin. Yes. Ei, vähän ehkä liian kovaa. No niin, ja 4. pallo lähtee. Ui. Jee, Oli. No niin, 4. pallo. Okei, mä yritän... Sinne mitä siellä oli... Korut, joo, korut. Okei, koru lähtee ehkä. Ei! Oi ei! Ui. Okei, no niin. Olihan se toisella. Ei. Okei, no joo. Tossa. No niin. Elikkä toisiksi viimeinen pallo lähteköön ja ei ole vielä tullut mitään palkintoa, mihin nyt yritetään osua. Yritetään tonne koruun. Okei, on ollut lähellä, mutta joo, vielä 2 palloa. Jes, tuleeko? Ja koru sinne. Sanoin muuten just, että ei ole tullut yhtäkään palkintoa, mutta sulla on se pinni. Sori. Mutta nyt korut, eli täältä saa valita mieleisen korun, mikä näyttää kivalta. Mä otan tän. Okei, tommonen onko se sinipunainen? Sinipunainen koru. Jep, tommonen. Ja viimeinen pallo lähteköön. Mä yritän pääpalkintoa. On sulla pinni ja koru, niin se on jo tosi hyvä. Joo, mä yritän hitaalla panna. Onhan meillä tässä vielä 2 kierrosta jäljellä. Jep, onneksi. Mä yritän kyllä huulipunaa. Koska... Tai mulla on 3. Hihi. Mä yritän huulipunaa, koska... Okei. Toi pääpalkinto oli aika... Huulipuna on tuolla. Joo, tää toisiksi reunimmainen. Joo, meidän nää jutut on aika pienellä. Joo, ja noi tekstit. Mut mä yritän nyt huulipunaa, koska olisi kiva saada se. Okei, huulipunaa yritetään. Jes, hyvin lähti. Tuleeko? Ei ihan!
No niin, tässä oli ensimmäinen kierros. Mukaan sattui nyt pinni sekä koru. Sekin on jo hyvä ekalta kierrokselta. Nyt. Okei, mitäs yritetään ekalla kierroksella? Ja tietenkin se pääpalkinto olisi se juttu, mutta kyllä toi huulipuna kanssa kuulostaa hyvältä. En mä oikeastaan muuta silleen. Ehkä huulipuna tai pääpalkinto olisi tänään se juttu ehkä. Okei, no. Ainakin tällä kierroksella. Lähdetään kokeilemaan. Kyllä ehkä tuohon keskelle tai mennään tosta vasemmalle tuohon huulipunaan. Oi, tuleeko pääpalkinto? Ei, meni siitä välistä. Nyt. Okei, ei kuvaa yrittämään uudestaan. Varmaan toi huulipuna vieläkin maistuisi. No niin, tuleeko huulipuna? Jee! Kyllä se tulee. Hienosti menee. Tästä saat valita mieluisen huulipunan. No kyllä mä haluan tän tai tämmösen tosi tumman punaisen, koska tää on niinku tarvittava. Tää on hyvä huulilla ja tälleen. Kyllä. Pääpalkintoa ei ole vielä kellekään tullut. Tämä olisi kuitenkin kiva pääpalkinto, koska täällä on monta liitua. Ja 3. pallo lähtee nyt. Okei, nyt mulla on se huulipuna, joten tussit, sit on korut ja pinni. No ehkä se pinni ei, mä en oikein käytä pinnejä, mutta ehkä jos yritetään nyt vaan joku tussi, se oli kai tuolla. Joo. Okei, ehkä sinne, tää on helppo, mutta mä kuitenkin epäonnistun. Oi, tuleeko pinni? Kyllä tulee pinni. Pinni hyvä. tulee. Tällaiset pinnit jäljellä. Mä otan kyllä tämmösen. Okei. Ja nyt olisi sitten Ninnin 4. pallon vuoro. No, mulla on nyt huulipuna ja pinni, joten oisko mä haluan yrittää vielä tussia. Kyllä se on ihan kiva. Yes. Tsekataan minne tää lähtee. Oi, tuleeko tussi? Ei tule! Ja nyt lähtee Ninnin ekan kierroksen viimeinen pallo. Jep. No mitäs mä yrittäisin? Mä yritän nyt randomisti vaan pääpalkintoa. Okei. Tämä nyt ainakin tästä keskeltä, niin katsotaan minne se menee. Tuleeko pääpalkinto huulipuna? Mikä tulee? Ei tule valitettavasti. No niin, elikkä nyt lähtee kakkoskierros ja 6 palloa taas. Okei, ja nyt tavoitellaan pääpalkintoa. No niin, eli suoraan keskelle vaan. Lähti ihan hyvin. Tuleeko huulipuna? Täältä sitten 3 valintaa vielä. Okei, mä haluan tän kimaltavan. Okei, tommonen basic kimaltava huulipuna. Sitten toista palloa ja vieläkö on pääpalkinto? Joo, mä tavoittelen pääpalkintoa ja kiva, kun mä sain kuitenkin äsken tämmösen huulikiilon tai huulipuna, mikä on. Niin, se varmaan on kyllä huulikiilto. Okei. No niin. Jes, nyt menee taasko huulipuna? Ei ihan. Okei. Mikä on tavoite? No, pääpalkinto. Kyllä, se on aika monen tavoite. Onks nyt 4. pallo vai 3? 3. pallo taitaa... Joo, 3. pallo kyllä. Okei. Ei se... Lähti loppusuoralla vähän tonne toiselle sivulle kyllä, mutta hyvä. Oi. No niin, hyvin sait kiinni. No niin, 4. pallo lähtee. 3 palloa, ei kun 3 palloa jäljellä kyllä. Vois yrittää tussia, kun mulla ei ole vielä tussia. Okei, tussia. Se on tuolla ihan tuolla vasemmassa nurkassa täältä katsottuna. Annin oikealla. No niin, lähti vähän pinni, jes. Tuli pinni kuitenkin sieltä, vaikka ei tussia tullutkaan. Apua. Noin. Ja täällä vielä kumpis. Mä otan nyt tämmösen. Okei, tommonen vaaleanruskea pinni. Ja nyt lähtee tosiaan toisiksi viimeinen pallo tältä toiselta kierrokselta Annin osalta. Mä yritän sitä tussia, mä en tiedä miksi. No niin, tussi. Mullakaan ei ole vielä tussia, mutta katsotaan. Varmasti saat. Jes, tussi. Ei, vähän lähti. Ui. Oi. No niin, tussiako? Joo. Kyllä, tussi. Se on aika iso, tai iso tommonen purkki, mutta katsotaan.
Ei, se lähtee aina tuolla loppusuoralla. Nyt se lähtee tutkimusmatkalle. Hei, onks tää vikapallo? Joo. Okei, vikapallo. Eli... Mä yritän sitä tussia. No niin, ei se ole niin vaikeaa. Lopeta. Mikä tää? Okei, no niin. Nyt kerää itsesi. Yes. No sieltä tussi. Kun se eka lähti vähän vinoon, kun se oli tarkoitus. Niin lähti, mutta... että jos mä teen suoraan, niin se lähtee toiseen suuntaan vinoon. Jep, mutta tussi sieltä... Käsi jäi väliin. Täällä on tosi monia tussivärejä. Elikkä täällä on tosiaan tosi monta värivalintaa ja Liila lähti, niin mä arvasinkin tai kiva väri. Mä tykkään siitä. Jep. Nyt on siis kakkoskierros Annin osalta taputeltu ja ihan hyviä palkintoja on tullut, mutta ei vielä... Anteeksi, ei vielä pääpalkintoa. Okei, ja Annin tokakierros on nyt saatu päätökseen ja nyt lähtee Ninnin tokakierros. Vois mä vierittää tästä? Ei, kun ihan sieltä reunasta pitää. Mut sä voit myös puhaltaa sitä, jos sä haluut. Tai silleen näpäyttää. Hyvä, mä en muuten muistanutkaan. Mä kokeilen niitä molempia nyt tällä kierroksella ainakin. Kokeillaan eka näpäytys. No niin, okei. En mä tiedä mikä olisi. Ihan sama. Ei mulla ole silleen tavoitteita. Toi pääpalkinto on silleen aika vaikea. Paitsi että eilen kun me pelattiin, niin mä sain mini-pehmiskilpikannen itselleni. Jep. Mut niin kun... En mä tiedä. Mä nyt vaan yritän jotain ja kokeilin Nips-naps. Joo. Oi! Pinni tuli kovalla sillä, yes! Okei, ja palkintona oli pinni. Mä otan kyllä toisen tämmösen, koska... No, en mä tiedä. Tää nyt vaan on kiva. Ja sit lähtee Ninnin tokapallo. Okei, kokeillaan näpsäytystekniikkaa, jos et sä nyt tilaa siellä kanavalla, niin sulle tapahtuu näin. Okei, no niin. Hei, tähän väliin voitaisiin sanoa. Elikkä muista tilata meidän kanava ja tykkää tästä videosta. Kiitos! Ja nyt lähtee se Ninnin tokapallo. Okei, no mulla ei ole taas mitään silleen. Mä yritän nyt vähän hallita tätä. Et se ei lähde silleen kuin tornado. Mut niinku, mä yritän nyt taas tätä. Okei. Vähän rauhallisemmin. Okei, nää hitaat pallot on aina pahoja. Se jää. Ei, tuleeko tussi tai pinni? Ei nyt. Minne se pallo menee? No, tulee tänne. Okei, näin. Ei, se pysähtyi. Okei, sitten seuraavaksi Ninnin kolmas pallo. Okei. No mä kokeilen nyt vielä tätä, ettei se jää kuitenkaan. Mä vähän liioittelen nyt. Pääpalkinto? Ei. Ei tullut. Okei, sitten Ninnin neljännen pallon vuoro. Pitäisikö kokeilla silleen puhallustekniikkaa, koska se toimi eilen, kun me harjoiteltiin tätä? Joo, kokeile vaan. Niin, en mulla oikein oo mitään. Huulipuna olisi toinen vielä kiva saada, koska mä haluan ton vaaleamman. Mut, niin, tai sit tussi kyllä olisi kans tosi kiva saada. Mut joo. Oi voi. Oi, tuleeko tussi? Ei! Tosiaan me ollaan harjoiteltu tätä vaan 2 päivänä ennen tätä videota, joten ihan kivasti sujuu kai. Juu. Ja nyt lähtee Ninnin 5. pallo. Jep. Okei, no ehkä mä tälleen. Sitten mennään tähän kääpiöltä. Tuleeko tussi? Tussi. Tulee, ei. Ja nyt lähtee Ninnin 6. kierroksen viimeinen pallo, toisen kierroksen 6. pallo, eli viimeinen pallo, kyllä. Mä en tiedä, kunhan se edes menee johonkin, koska mulla on nyt tullut tällä kierroksella vaan toi 1 pinni. Joo. Sekin jotain kyllä, mutta kokeillaan nyt. Oi voi! Valitettavasti ei tullut mitään Ninnille tällä kierroksella. Elikkä siis tosiaan nyt lähtee Annin 3. kierros, eli viimeinen kierros, ja katsotaan mitä palkintoja vielä tarttuu mukaan tältä viimeiseltä kierrokselta Annin osalta. Jee. Yeah. No kun mä en oo saanut... Okei. Mä yritän pääpalkintoa, koska sit kun joku saa osuttua pääpalkintoon, niin toi pääpalkinto muuttuu. No niin, mä haluaisin, että se muuttuu vielä, mutta ei se muutu sit, kun enää vaan niinku... Niin, koska meillä on 3. kierros. Kukaan ei saa vielä pääpalkintoa. Mut nyt mä yritän sitä. Joo, yritä vaan. Yes! Ei!
Ei, tosi lähellä. Älä lähde. No niin, ihan super lähellä. Siis se oli niin lähellä. Ota tosta. Kokeile uudestaan. Okei, mä yritän vielä pääpalkintoa. No niin, oli niin lähellä nyt. Yes! Ei! Tosi. Älä nyt oikeesti. No niin, ja 3. kierros lähtee. Mä yritän vielä pääpalkintoa. Ok. Pääpalkinto. Vasta 3. pallo. Ei liian kova. Ei, Pinni oli tosi lähellä. Ja pääpalkintokin on ollut nyt lähellä, mut ei silti ihan vielä. 4. pallo lähtee nyt. Oota, mitä täällä oli koru? Koru, joo. Korun. Mulla ei ole koru eikä tussia eikä silleen, mutta joo. Mä yritän korua. Okei, koru lähtee. Se on siis tuolla reunassa. Ei! Hei! Okei, toisiksi viimeinen heitto, eikö se oo? Joo, just tommonen. Okei. Noniin. Kokeileksä sä silleen puhaltamista valla, please? Ei hyvä. Okei, entä tälleen? Tälleen. Se lähtee hyvä tälleen. Ei vitsi. Noniin, okei, koru. Tukivalta. Se puhuu sulle. Koru on kaunis. On. Yes. Koru! Yes! Ja helposti koru tuli sieltä. Koru. Yes, mikäs koru? Täällä on vielä aika monta korua jäljellä. Mä haluun tussin. Mut mikäs koru? Täällä on monta valintaa vielä. Apua, vaikea valita, mutta tää näyttää kivalta jotenkin. Okei, tommonen kivan värikäs. Tää näytti. Okei, onks tää mun jo 6. pallo täältä pikalta kierroksella? Eikö se oo? Katso, et onko? No joo, on. On viimeinen, eli 6. pallo. Mikä on tämä? Meillä on ollut, tai sulla on ollut 6, 12, 18 palloa, tai heittoa, tai vieritystä, ei se nyt heittoa, hehe, mut niin. Ootko tyytyväinen nyt jo palkintoihin, vai mitä haluat vielä tällä viikalla pallolla? Pääpalkinto! Pääpalkinto olisi kiva, mutta toisaalta tussikin. Ok. Toinen tussi olisi ihan kiva, Niin. mut... Sulla on jonkun verran kyllä niitä palkintoja tullut, mutta... En mä tiedä, kaikki olisi ihan kiva, mut mä yritän nyt pääpalkintoa. Okei, pääpalkinto nyt lähtee vielä. Tulee kuitenkin... Ei vitsit! Ja nyt katsotaan, mitä palkintoja Annille sattu käteen. Tai toivottavasti ei sattunut, mutta joo, mun kierrokset vielä, mutta no niin, mitäs sulla tuli? Okei, mulla tuli tämmönen pinkki glitterpinni. Tommonen kaunis. Sitten tämmönen tosi tumman beige tai tämmönen vaalea ruskea tämmönen Joo, semmonen. peruspinni. Sitten liila, tämmönen aika tämmönen vähän paksumpi tussi. Sitten tämmönen valkoinen tai hopea huulikiilto. Mielestäni toi on liila. Tämmönen Okei, tää video vähän ehkä vääristä, mutta tommonen Isadoran huulikiilto, glitter. Sitten tuli 2 rannekorua. Jep, tommoset. Tämmönen. Ja Sitten toi värikäs, mikä tuli tässä Joo. kai viimeisellä kierroksella. mä tykkään näistä kaikista. Okei, oisitko halunnut jotain vielä vai pääpalkinto vai mikä? Pääpalkinto. Joo. Ainakin. Joo. Ja Ja ehkä joku tussi niinku huulipuna. vai? Okei, joo. Täällä olisi ollut vielä 2. Ehkä mä saan ne molemmat, hihi. Mut joo. Mun vuoro vielä, vika kierros mulla ja 6 palloa, jee. Nyt. Okei, nyt lähtee Ninnin viimeinen, eli 3. kierros. Ja ensimmäinen pallo lähtee nyt. Tussin mä oikeesti haluun, ja nyt mä en ainakaan vielä puhalla, että nyt mä Yritä tussia. Joo, tussi, just tällä. No, kokeillaan. Tuleeko? Ei! Nyt. Vielä toi tussi oikeesti. Mun on pakko saada 1 tussi. Okei. Tuleeko? Tuleeko? Kyllä. Ei! Mitä tapahtui? Siis mitä? Mitä? Koru. Mitä äsken tapahtui? Miksi? Se hyppäsi tuosta jotenkin yli. No niin ihan oikeesti. Koru.
3. pallo jo. Koru. Kyllä, koru tulee. Jee. Täällä on tämän kerran koruvalikoimaa vielä tämän verran jäljellä. Mä ehkä katon tämmöstä värikästä. Hei, toi on aika kiva. Se sopii sun harmaaseen tohon villapaitaan. Jep. Ja niin. Okei, pahoitteluttu, että tuohon videoon sitten tuli äsken semmoinen pieni pätkäisy, koska mun puhelimesta meinasi loppua akku, niin koska sitten... Anni katsoo niin paljon puhelimia. Ei vaan mun puhelimesta meinasi loppua akku ihan kokonaan, niin sitten se video pysähtyi vähän kesken. Mutta eiköhän jatketa. Yes, elikkä nyt lähtee sitten Ninnin 4. pallo. Kyllä toi huulipuna. Oi. Tuleeko huulipuna? Yes, tulee! Ja Tää kumman valitset? tuoksuu niinku hyvältä, mutta mä kyllä haluan tän, koska tätä voi käyttää sitä highlighterinakin silleen. No minä käytän ainakin. Niin, Ninni tykkää käyttää tommosia highlighterina myös. Okei. Nyt lähtee Ninnin toka vikapallo. Mä en ehkä pinni ihan... Ai vittu. Anteeksi. Sattui varpaiseen. Nyt. Okei, mihin yritetään tällä kerralla? Tussin. Ainakin Tussin. yhden, koska sitten voin tussittaa paperia. Jep. Uusi tussi on aina kiva. Ei! Ja tidididididin. Elikkä nyt lähtee Ninnin viimeinen pallo. Mä en tiedä, että haluais mä tussin vai ton pääpalkinnon. Koska sit kumpikaan mahdollista. No, tavoitellaan jotain näistä. Mikä olisi kuitenkin se, kyllä mitä mä yrität? haluan, koska näettekö se on aika helppoa. Joo, tätä tavoitellaan. Sitä Ninnillä ei vielä olekaan tästä pelistä. Ja pitää muuten sanoa, että money bowlingit tehdään yleensä vähän korkeammalla pöydällä, missä voidaan Seistä. Mutta metallikyyti, mutta on ihan ok, joo, ei tarvi mitään sääliä, ei. No niin. Nyt lähtee viimeinen pallo. Oikeesti toi pussi täytyy kyllä saada. Okei. Ei, mitä tapahtui? No niin, näytäpäs mitä saitkaan nytten tässä Money Bowlingissa palkinnoksi. No mä sain tämmösen käsikorun, tää on meidän tädin tekemä, tai nää kaikki mitä tuossa oli, nää käsikorut, niin ihan käsin tehty, en ole kyllä itse taikonut, mutta kuitenkin joku muu. Niin tässä tälleen. Kyllä. En tiedä miten muuten mä näyttäisin tän, mutta semmonen. Sitten 2 tämmöstä samanlaista pinniä. Kyllä. Tämmöstä vaaleanruskeita, mitä Annellakin oli. Ja Joo. sitten 2 huulipunaa, tämmönen vaaleampi ja sitten tämmönen tummempi. Kyllä, upeat ovat. Elikkä tosiaan tämän päivän Money Bowling oli nyt tässä. Ja oli tosi hauskaa kyllä. Mutta tosiaan voitte kommentoida tuonne alas, jos ne kommentit on päällä. Yritetään saada ne päälle, mutta niin voitte kommentoida, että kumman palkinnat oli teidän mielestä niin kivempiä, että kumman palkintoja te niin haluaisitte eniten. Ja niin, jos me tehdään vielä näitä Money Bowling-jaksoja enemmänkin, niin voitte vaikka tuonne alas kommentoida, että minkälaisia palkintoja te haluaisitte tässä nähdä. Ei semmosia ihan mitään ehkä autoa, mutta niin kuin semmosia tämmöisiä perustavaroita ehkä ainakin. Joo, ja voi olla vähän jotain vähän kuulimpia, siistimpiä tavaroita kanssa, vähän kalliimpia ja tälle, että vähän vaihtelevia arvoja niillä palkinnoilla. Mutta oli tosi hauskaa kuvata tää ja toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Moikka! Ja tehdään mieluusti lisääkin näitä. Moi!